Tervetuloa kuuntelemaan pienten yritysten ketterät strategiat-projektin puitteissa toteutettavaa kolmen podcastin sarjaa. Projekti on Seinäjoen ammattikorkeakoulun hallinnoima ja Euroopan unionin sosiaalirahaston rahoittama. Tarkoituksena on antaa eteläpohjalaisille mikro- ja pk-yrityksille valmiudet kehittää suunnitelmallista strategiatyötä, strategiasidonnaista osaamisen johtamista sekä antaa näkökulmia, miten erilaisilla digitaalisilla työvälineillä voi tehokkaasti tukea yrityksen toimintaa ja kehitystä. Minun nimeni on Hanna Punkari ja toimin henkilöstöjohtamisen asiantuntijana projektissa. Työskentelen myös yrittäjänä, tarjoten ulkoistetun henkilöstöjohtamisen palvelua pk-yrityksissä. Vieraanani on Mari Kalliolahti-Oja. Mari työskentelee vastaavana työterveyspsykologina esihenkilötehtävissä sekä työterveyspsykologina asiakastyössä. Lisäksi hänellä on vuosien kokemus yrittäjyydestä. Mari toimii työssään myös sertifioituna business coachina, eli ammattivalmentajana esihenkilöiden ja johdon yksilö- ja ryhmävalmennusten parissa. Lämpimästi tervetuloa, Mari. Kiitos, Hanna. On oikein mukava olla täällä. Tämän podcastimme tavoitteena on oivalluttaa, miten henkilöstön osaamista johdetaan tavoitteellisesti. Ennen kuin osaamista voidaan johtaa, täytyy tietää, millaista osaamista organisaatiossa on eri henkilöille. Osaaminen on siis tunnistettava ja jollain tapaa listattava. Osaamisten listaamisessa yksinkertaisin työkalu on Excel-taulukko. Toki mikäli yrityksessä on käytössä HR-järjestelmä, koulutus- ja osaamisalueet sisällytetään suoraan järjestelmään. Mari, mitä osaamisen tunnistamisessa olisi sitten huomioitava? Me voidaan oikeastaan lähteä siitä kysymyksestä, että mitä osaaminen oikeastaan on. Osaaminen tarkoittaa erilaisia tietoja, taitoja, henkilön kokemuspohjaa työuran ja koulutuksien kautta sekä myöskin tapaa ajatella ja toimia. Ja osaaminen voi liittyä välineisiin, järjestelmiin, erilaisiin prosesseihin tai sitten erilaisiin taitoalueisiin. Ja sitten ihan arjen työssä, esimerkiksi vaikka nyt sitten jos toimii tuotantotyössä, niin voidaan tulla sellaisenkin kysymykseen, että miten käytetään sitä omaa kehoa, jotta työ saadaan hoidettua sujuvasti, nopeasti ja myöskin sillä tavalla, että kehoa voidaan säästää. Osaamista on myös sitten se, että osaa etsiä ja löytää tietoa ja myös ratkaista erilaisia tilanteita. Eli sitä kautta tällainen näin sanottu osaamispääoma koostuu monesta erillisestä tekijästä. Ja Hanna, sun mainitsema Excel voi olla mainio työkalu osaamisen kartoittamisessa. Jos mietitään tällaisesta strategisesta näkökulmasta osaamisen johtamista ja kehittämistä, niin organisaatiolla olisi hyvä olla visio siitä, mitä osaamista tarvitaan nyt ja tulevaisuudessa ja mihin suuntaan ollaan menossa. Esimerkkinä voi olla tällainen moniosaamisen tärkeys nykyisin yhä useammassa työpaikassa. Ja tällaista moniosaamista kartoitetaan sitten työkierrolla. Sitä kautta niin yritysten olisi hyvä tunnistaa tällaiset näin sanotut strategiset osaamiset, eli mitä meillä tarvitaan, jotta pystytään menestymään myös tulevaisuudessa. Ja osaamisen kartoittaminen on pitkäjänteistä työtä, sen takia se kehittäminen täytyy sitten aloittaa hyvissä ajoin. Vielä tulee osaamisesta mieleen ja taidoista sellainenkin asia kuin tällaiset näin sanotut metataidot, jotka on tällaisia alasta riippumattomia yleisiä taitoja liittyen vaikkapa teknologiaan tai itsensä johtamiseen tai muiden johtamiseen. Ja myös kykyyn ymmärtää omaa itseä, muita ihmisiä sekä sitten työyhteisöä ja työyhteisön dynamiikkaa. Tällaisissa metataidoissa menestyminen voi tulla välillisesti esiin, esimerkiksi siinä, miten nopeasti siirtymät toisiin työtehtäviin voi onnistua. Myöskin sitten yksilöiden oppimisessa ja tällaisissa
oppimisstrategioissa eli tavoissa oppia ja jäsentää asioita voi olla suuria eroja. Esimerkiksi niin, että yksi oppii nopeasti katsoen ja toinen kokeillen ja kenties joskus erehtyenkin. Ja kolmas sitten taas kädestä pitäen tai niiden toistojen kautta niin, että siinä on toinen henkilö opastamassa. Ja Hanna, kun mainitsit sen Excelin, niin sen Excelin kautta voi kartoittaa nykyistä osaamista. Ja siinä olisi hyvä olla tällaiset tärkeimmät valmiiksi taidot listattuna. Ja näitä taitoja vasten sitten työntekijä voi tehdä ihan tällaisen itsearvion. Ja näiden listattujen taitojen lisäksi tällaisille piileville taidoille olisi myöskin hyvä antaa sijaa. Esimerkiksi niin, että kysytään, mitä osaamista ja taitoja työntekijöillä vielä voisi olla. Eli taitoja, joita ei ole päässyt vielä käyttämään, mutta joista arvioisi olevan hyötyä. Esihenkilön on hyvä auttaa näissä arvioinneissa, koska ihmiset usein enemmän tai vähemmän on kriittisiä ja voivat sitten arvioida osaamistaan alakanttiin tai yläkanttiin. Esihenkilön palaute auttaa sitten suhteellistamaan ja usein myös sitten kannustaa ihmisiä uskomaan itseensä enemmän. Ja kun tällaista osaamista on kartoitettu ja nämä on taulukoitu yhteen, niin tuloksia sitten voi verrata sen suhteen, että mikä on se organisaation tavoitetila ja minkälaisia strategisia osaamisia siellä tarvitaan. Voidaan esimerkiksi nähdä nopeasti, että meillä on tämä työkaluosaaminen vahvana tai vaikka joku erityistaito, jos ollaan siellä tuotannon puolella, niin esimerkiksi niin, että hitsaamiseen liittyvää erityisosaamista on paljon, mutta sitten taas maalaamon puolelta puuttuu sitä osaamista ja sen vuoksi sitten työntekijät on lujilla siinä työssä. Näin voidaan sitten päätyä osaamisen kehittämisen ratkaisuihin miettimällä, että lähdetäänko kouluttamaan tai kouluttautumaan tai voiko työkierto auttaa vai onko sitten ihan tarvetta rekrytoinneille. Eli ehkä lyhyesti sanottuna niin osaamisen johtaminen voi tarkoittaa sitä, että se osaamisen kehittäminen on tavoitteellista ja linkittyy sekä nykyhetkeen että ennakoituihin tulevaisuuden tarpeisiin. Ja nykyisin, kun mietitään, että mikä on usein sellainen kilpailuvaltti tai sellainen tärkeä asia yrityksissä, niin puhutaan paljon moniosaajista ja moniosaamisesta, koska tällainen yritys, jossa on paljon moniosaajia, on usein myös ketterämpi ja ketteryys voi olla keino pärjätä kovassa kilpailussa. Tällaisia mulle tuli mieleen aika paljon asioita. Kyllä, tästä jo huomaa, että on laaja osa-alue osaamisen tunnistaminen. Mutta tuo oli hyvä pointti sinulta, Mari, että kannattaa tosiaan pysähtyä miettimään, mitä yksilötason osaamista sieltä löytyy. Ja tosiaan välillä yksilöt itse, kun arvioivat omaa osaamista, niin tarvitsevat siihen myös sitä esihenkilön tukea. Ja ylipäätään, että kirjataan ne osaamiset johonkin taulukkoon, on se sitten se Excel yksinkertaisimmillaan, tai sitten jos on tosiaan se HR-järjestelmä käytössä, niin tällaiseen, niin voidaan johtaa sitä osaamista ja saadaan sieltä se osaamisen kehittymispolku näkyviin sekä sille työntekijälle itselleen että esihenkilölle. Kyllä. Ja HR-järjestelmät voi tosiaan siinä palvella, jos sellainen hyvä järjestelmä on käytössä, niin ilman muuta. Kyllä. No miten esihenkilö sitten pysyy selvillä siitä, mitä kukin osaa tai mitkä ne kunkin kehittymistarpeet ovat? Tiimit voi olla välillä tosi isoja, jolloin tämä niin kuin kokonaisuuden hallinta voi tuntua todella hankalalta. Joo, tämä on hyvä kysymys. Tästä aiheesta osaamisesta ja osaamisen kehittämisestä kannattaa keskustella työpaikalla. Ja hyvä paikka keskusteluille yleisemmällä tasolla on tiimipalaverit tai sitten tällaiset osastopalaverin tyyppiset tapaamiset. Ja tietysti sitten ihan siellä niin kuin johdossa, että se lähtee se keskustelu ihan sieltä johdosta
asti johdon yhteisissä palavereissa. Eli sieltä tulee sitten se sellainen niin kuin strategisen osaamisen määrittäminen myöskin. Mutta jos sitten mietitään ihan tällaista niin kuin myös työntekijätasoa, niin esimerkiksi sitten, jos otetaan näitä työntekijöitä tekemään tällaista osaamiskartoitusta, johon kaikki osallistuu, niin se on ihan hyvä infota sitten siellä työpaikalla. Siellä voidaan esimerkiksi kertoa, että nyt meillä aletaan tekemään tällaista osaamiskartoitusta. Tai sitten niin, että meillä on tällainen tavoite, että kaikille nimetään sijaiset niin, että jokaisella on myös toinen työpiste, jonka työt hallitsee. Sekin voi liittyä tällaiseen osaamisen kehittämiseen. Eli kun tällaiset asiat puhuu auki, niin sitten ne ei herätä niin suurta ihmetystä tai huolta, koska työntekijä sitten voi lähteä miettimään, että mihin nämä oikein liittyy ja riittääköhän mulla nyt sitten osaaminen ja työt. Kehittämistarpeesta sitten henkilökohtaisella tasolla selvillä oleminen, niin se onnistuu varmasti parhaiten tällaisten kahdenvälisten keskustelujen ja ihan sitten sen työn seuraamisenkin kautta. Keskusteluista esimerkiksi kehityskeskustelut on hyvä paikka käydä tällaisia asioita läpi, tai tavoitekeskustelut tai muut tällaiset sovitut säännölliset tapaamiset, ne palvelee tätä tarvetta. Ja asioita on aina hyvä kirjata muistiin, jotta saa sitten faktapohjaa myös sitten seurantaa ajatellen ja myöskin seuraavia keskusteluita ajatellen. Kirjatut asiat auttaa sitten pysymään selvillä myös, jos tulee mahdollisia henkilövaihdoksia, jos vaikka sitten esihenkilö esimerkiksi vaihtuu. Työn seuraaminen ihan sellaisella aidolla kiinnostuksella ja myöskin kunnioittavalla tavalla ja yksilön vahvuudet huomaten auttaa hahmottamaan myös, että millaista osaamista työntekijällä tai sitten jos puhutaan vaikka toimihenkilöistä, niin heillä on ja miten se tulee sieltä esille. Ja tietysti aina on tärkeää myöskin sitten kannustaa, jos huomaa sitä osaamista. Ja erittäin hyvä muoto tutustua henkilön osaamiseen on perehdyttämistyö, koska siinä heti työntekijän tullessa työhön näkee, että mitä hän osaa ja miten hän ratkaisee erilaisia tilanteita, minkälainen toimintatyyli hänellä on ja miten oma-aloitteinen tai itsenäinen työntekijä hän on. Ja jos sitten on tilanne, että itse ei tee tätä perehdyttämistyötä, niin voi tällaista palautetta myös kysyä työhön perehdyttäjältä, jos sellainen on nimetty sitten toisaalta sieltä organisaatiosta. Ja jos sitten tosiaan tällaisia hyviä osaamisia sieltä pystyy nostamaan esille, niin se on tärkeää käydä sen asianomaisen kanssa keskustelua siitä ja antaa sitä hyvää palautetta, koska se sitten taas vahvistaa työntekijän sitä osaamisen ja työnhallinnan tunnetta ja usein myöskin sitten auttaa motivoitumaan siinä, että haluaa kehittyä lisää. Eli ihan tällainen käytännön johtamistyö ja henkilöstöjohtaminen on avain näiden kehitystarpeiden huomaamiseen. Mutta tosiaan niin, että se alkaa ikään kuin valua sieltä johdosta käsin, että siellä ensin määritellään näitä asioita. Kyllä. Tosi hyvä vastaus mielestäni ja hienoa, kun korostit tuota perehdyttämisen tärkeyttä myös tästä näkökulmasta. Eli jo sen lisäksi, että henkilö oppii työtehtävänsä, niin esihenkilön rooli on siinä oppia tuntemaan se uusi työntekijä ja tosiaan ne osaamiset siellä taustalla ja tapa toimia ja kehittymishalukkuus ja kaikki tämän suuntainen oppimista tukeva taustatieto, niin todella tärkeä työkalu esihenkilölle ja ottaa heti homma haltuun sieltä työsuhteen alusta lähtien. Ja tuotahan ei koskaan voi tosiaan liikaa korostaa kahdenvälisiä keskusteluita, että sieltähän ne toiveet, tarpeet, tavoitteet puoli ja toisin tulee sitten aidosti ja luottamuksella esille, niin hyvä, kun muistutit myös näiden tärkeydestä. Joo. Ja toki tuo, että on avoin keskustelukulttuuri ja sisäisesti tiedotetaan, että mikä minkäkin
toimenpiteen taustalla on, eli jos osaamiskartoitusta tehdään, niin että sillä on joku syvempi merkitys ja yhteinen päämäärä siellä taustalla. Kyllä, näin siitä asiasta tulee sitten yhteinen asia. Se jää liian irralliseksi kokonaisuudeksi. Kyllä. No mitäs sitten usein yrityksissä strategia koetaan etäiseksi ja vaikeaksi asiaksi hahmottaa? Erityisesti yrityksen henkilöstö ei välttämättä aina ymmärrä, että miten hänen työtehtävänsä liittyvät strategian toteuttamiseen. Miten, Mari, työntekijöille voi havainnollistaa strategiaa, että he oivaltavat toteuttamansa sitä oman työnsä kautta? Joo, juuri näillä edellä mainitulla tavoilla ja henkilöstöllekin voi ihan kertoa, että nämä osaamisen kehittämisen tavoitteet tulee sieltä yrityksen strategiasta, joka määrittelee pitemmän aikavälin tavoitteet ja suunnan. Ja strategia on tällainen yhteinen suunta ja päämäärä, johon pyritään. Eli näitä voi ihan siellä auki puhua sitten niin, että se strategia-asia tulisi sellaiseksi tutummaksi, eikä se jäisi liian sellaiseksi niin kuin johdon tekemiseksi, josta ei oikein työntekijä tai toimihenkilötasolla oikein tiedetä paljoakaan. Eli jotenkin sellaista strategian arkipäiväistämistä. Ja tällainen ehkä niin kuin strategian tärkeydestä vielä tulee mieleen ihan sellainen mielikuvakin, että jos autollakin ajellaan vähän sinne tänne ja kenties käytetään jopa navigaattoriakin, mutta jos ei ole tiedossa sitä päämäärää, niin se ajeleminen voi olla vähän sellaista päämäärätöntä kylän kiertämistä silka ajamuisen vuoksi ja silloin sitä bensaa kuluu, mutta perille ei vain päästä, niin voisi ajatella siitä osaamisen kehittämisestäkin, että jos ei ole sellaista ihan tarkasti määriteltyä päämäärää siellä tiedossa, niin silloin voi olla, että saatetaan hyvällä tuurilla kehittää juuri oikeita asioita tai sitten voi olla, että laitetaan liikaa paukkuja johonkin sellaisiin osa-alueisiin, jotka ei sitten lopulta olekaan sellaista strategista osaamisaluetta. Eli sitä kautta niin kun kannattaa ottaa myös näitä ihan työntekijätason henkilöjä mukaan tähän pohtimaan tätä ja tosiaan puhumaan yhdessä, niin saadaan sitä yhteistä kieltä myös sinne yritykseen. Käytännössähän se strategiatyö aina lähtee sieltä johdosta ja sitä on hyvä palastella niin arkiseen muotoon, että johtajana osaa kertoa henkilöstölle, että mitä se heille tarkoittaa. Sitä kautta voidaan sitten luoda ne henkilökohtaiset tavoitteet ja sitten tällaista tavoitesuuntautunutta johtamista voidaan sitten siitä hyödyntää ja myöskin sitten sitä seurantaa, joka aina sitten on tärkeää tavoitteisiin pääsyn kannalta. Tällaisia mulle tuli mieleen tästä. Joo, hyviä pointteja. Itse voisin tuohon lisätä vielä yhden hyvän keinon, mitä ollaan yrityksissä kokeiltu, niin myöskin nämä työpajat, missä otetaan henkilöstö sitä kautta mukaan. Ensin lähdetään niin kuin pienissä ryhmissä miettimään, että mitä se tarkoittaa esimerkiksi tietyn osaston työryhmän kannalta se strategia käytännössä. Ja sitten sen jälkeen, kun joku ryhmä ymmärtää sen, että mitä se strategia on esimerkiksi myyntityössä, niin sitten lähdetään sen jälkeen on helpompi lähteä yksilötasolle vielä rakentamaan niitä tavoitteita. Mutta et jollain lailla, niin kuin Mari sinäkin sanoit, niin pitää saada henkilöt itse työstämään sitä asiaa, jotta se oivallus ja ymmärrys sitä strategian ja oman työn yhteydestä syntyy. Kyllä, ja tällainen työpajatyö on oikein mainio keino niin kuin tähän, että on sitä yhteistä aikaa siinä yhteisesti miettiä ja vähän niin kuin pureskella sitten näitä asioita. Kyllä. No, mitä hyviä keinoja voisit mainita osaamisen johtamiseen? Joo, keinoja varmasti on monenlaisia ja käytännössä se, että se osaamisen johtaminen on tavoitteellista ja suunnitelmallista henkilöstöjohtamista, niin se on aina hyvä muistaa. Ja tosiaan keinoina se aiemmin mainittu perehdytys, mukaan lukien sitten perehdytyssuunnitelma, on yksi näistä tärkeistä keinoista ja tähän tekee mieli sanoa, että sellainen perusteellinen perehdytys
johon laitetaan kunnolla aikaa, niin se luo hyvän pohjan sitten tuleville työvuosille ja osaamiselle. Vähän niin kuin taloa rakentaessa luodaan se tukeva kivijalka, niin se kestää sitten painavammatkin kiviseinät. Niin perehdytyksen merkitys on erittäin iso. Ja sitten tulee mieleen tähän liittyen tämä nimetty työnopastaja tai työhönopastaja. Sillä on tietysti monenlaisia erilaisia sanoja eri organisaatioissa. Tällainen työnopastaja auttaa esihenkilöä ja vähentää myös sitten muiden työntekijöiden keskeytyksiä ja tuo sellaisen selkeän mallin sitten uudelle henkilölle. Tai sitten jos on tätä työkiertoa, niin sille henkilölle, joka on lähtenyt opiskelemaan uudenlaista työtä. Sitten ihan mallioppiminen vähän niin kuin tällaisella mestarikisälli-ajatuksella tai sitten kokeneemmalta katsoen, niin voi ihan oppia myös seuraamalla työtä. Erilaiset koulutukset on hyviä keinoja ja valmennukset joko työmaalla tai sitten työpaikan ulkopuolella. Nykyään on paljon käytössä webinaareja, verkkokursseja. Ne on siitä käteviä, että voi käydä sopivassa kohtaa näitä koulutuksia läpi tai yksittäisiä webinaareja. Sitten tällaiset sertifikaatit, esimerkiksi jotkut laatujärjestelmät vaatii jotakin tällaista sertifiointityötä. Ja toisaalta sitten taas niin kuin yksilön osalta sertifikaatti voi toimia myös ammattitaidon takeena. Ja ihan tällainen esihenkilön antama opastus ja tuki siellä arjessa, ihan tosiaan niin kuin siinä vieressä ollen, näin sanotusti kädestä pitäen neuvomalla, suullisesti, kirjallisesti tai sitten antamalla ihan niitä vinkkejä tai laittamalla työntekijästä miettimään, kuinka hän ratkaisisi tämän ongelman. Ja sitten nämä mainitut kehitystavoitteet tai osaamiskeskustelut vuosittain tai puolivuosittain ja niihin liittyvät muistiot ja lomakkeet ja myöskin tavoitteiden seuranta. Työkierto on tänään myös mainittu, on erinomainen keino ja usein virkistää myöskin sitten työntekijätasolla. Ja sitten kaikenlainen itseopiskelu joko vapaa-ajalla tai sitten sovittaessa työajalla ja on monenlaisia kirjoista ammattilehtiin ja vaikka nyt tällaisiin podcasteihin, niistäkin voi oppia aina jotain, on erilaisia täydennyskoulutuksia tai alanvaihtoonkin liittyviä koulutuksia. Ja sitten tietysti niin osaamista voi myös ostaa ulkoistettuna, eli voi käyttää ulkopuolisen asiantuntijan taitoja. Esimerkiksi juuri tällä business coachingin saralla, niin business coachingin kautta voi opetella vaikkapa valmentavaa johtamista, jossa se toimii oikein mainiosti, koska coaching on valmennussuhde ja coachattava, eli jos vaikka esihenkilöä coachaa, niin hän usein sitten myös mallintaa oppimia taitoja ihan käytännössä, että jos siinä coachingissa harjoitellaan valmentavalla otteella toimimista, niin tämä usein siirtyy myöskin ihan sinne käytännön tasolle ja arkeen. Esihenkilö alkaa valmentavalla tavalla sitten käydä keskusteluja myös työntekijöidensä kanssa. Ja muita keinoja voi olla sitten yrittäjän tai johtajien omaan osaamisen kehittämiseen liittyvät työnohjaukset tai coachingit tai mentoroinnit. Ja varmasti vielä löytyy muitakin keinoja, mutta tässä oli jo aika pitkä lista näitä esimerkkejä. Kiitos. Todella hyviä ja konkreettisia esimerkkejä. Ja mikä tärkeintä, niin siellä listan lopussa tuli myös erityismaininta, että ei pidä unohtaa esihenkilönä ja johtajana sitä oman osaamisen kehittämistä myöskään. Eli se on todella tärkeää sen oman kehittymisen kannalta, mutta myös varmasti oman työhyvinvoinnin kannalta, eli pitää itsensä ajan tasalla ja vaihtaa ajatuksia, saa vertaistukea, coachingia, mikä ikinä nyt kullekin sitten siihen tilanteeseen sopii. Kyllä, juuri näin. Meillä on aika tullut vetää yhteen tämän podcastin keskeiset ydinajatukset. Ajattelin, että lopuksi on varmasti aiheellista tiivistää osaamisen johtaminen jonkinlaiseksi muistilistaksi esihenkilöille. Eli kuten todettua,
kannattaa lähteä liikkeelle siitä osaamisen tunnistamisesta. Se on todella tärkeää. Ja tunnistamisen tueksi kerätä osaamiset taulukkoon tai järjestelmään. Ja muista myös osallistaa työntekijät arvioimaan itsekin omaa osaamista. Ja se, mikä tärkeintä siellä arjessa, ole aina kiinnostunut tiimisi jäsenistä yksilöinä, heidän osaamisestaan, heidän kehittymistavoitteistaan. Ohjaa tiimisi jäseniä kehittymään yrityksen strategian mukaisesti, jotta ne yrityksen tavoitteet on mahdollista saavuttaa yhdessä. Tarjoa mahdollisuuksia osaamisen kehittämiseen, anna vastuuta, aseta tavoitteita. Siten se sitoutuminen henkilöstön keskuudessa tapahtuu. Kun kannustat yksilöitä kehittämään jatkuvasti, myös yritys uudistuu siinä samalla ja säilyy kilpailukykyisenä. Ja sitten kun näyttää itse hyvää esimerkkiä kehittämällä omaa osaamistaan, luo semmoisen kehittymistä tukevan ilmapiirin koko yritykseen. Ja kuten äsken todettiin, oman osaamisen kehittäminen myös virkistää ja tuottaa uusia näkökulmia. Mukavia osaamisen kehittämisen hetkiä kaikille meidän kuulijoille sekä ennen kaikkea rohkeutta yrityksen strategisen osaamisen kasvattamiseen. Kiitos Mari todella inspiroivasta keskustelusta. Kiitos Hanna, oli oikein ilo olla tässä mukana ja oikein mukavia osaamisen kehittämisen hetkiä kaikille kuulijoille.